pidät vaan tohta tolpasta kiinni, sä tunnet kuin kova se virtaus on. Ja mä epäilen, että se ei ole tossa. Voihan nyt itsekin ylittänyt, oot sinäkin jokien yli kävellyt, saatana. No tietysti, mutta en ole Vardarjokea. Okei, rescue operation of drone. Ei mun ole pakko ottaa muuten sortsit pois, en mä voi näitä jättää. Täällä on muuten satana menee lompakot ja luottokortit ja kaikki muutkin menee. Vittu näitä hommia, saatana! Eli mikä se kohta? Se on toi tolppa. No ei tää kovaa, mutta saisi joku vittu kepulan täältä kapulan vittu, milloin vähän. Koska kyllä tää niinku rupee syvää ole. Saatanan kylmää vettäkin vielä kaiken lisäksi. Tää on ihan vittu velli muta pohjaa vittu. Hyi vittu mitä liajuu. Ei tänne voi mennä, tää on ihan vittu liaju velli paskaa saatu. Hyi vittu. Haiseekin ihan paskalle saa. Just pick up the style you want to do. Ei tästä voi oikeesti mennä tuonne. Tää on ihan velli pohjaa vittu. Ei, tää on ihan, ei tuu vittuakaan tästä hommasta. Ja nyt tennar, kroksit, kato ei lähde irti, ihan kuin joku imukuppi olisi. Ei vittu, hei. No fucking way. Ei tää lähde irti, tää kroksit tästä pohjasta, saatana. Voi vittu. Ei kato nyt vittu, mie hukun tänne kohta. Sinne se saatana johonkin siinä. Me oltiin kato Macedoniassa, Skopjassa ja sinne se sitten Vardarjokeen, sinne se kerttu katos vittu, ei sitä oo sen koomin näkynyt vittu. Ei tästä tuu mitään, voi vittu pillu perse. Jengi varmaan vittu siikaa tuohon, miltä vettä? What's up dudes? Voi vittujen vittu. Vittu tiiätsä kun mä olin hetken aikaa, mä olin ihan innoissa, että vittu me löydetään se vittu kamera tuolta. Tähän on saatanu kanges jokin potenssiin 10. No ei muuta kuin hei pop-vakuutus, I'm gonna call you fucking soon, you know what I'm saying, dude. Ei vittu. Mä poitan rekin vittu pois päältä, koska nyt ei naurata vittu ketään.